Herran siunausta teille kaikille. Nyt pitäisi katsoa taas näitä lääkkeitä täällä, kun lääkkeitä tarvitaan. Orionin kurssi ei ole taas tarpeeksi noussut. Tollasta. Otetaan tosta. Tollasta. Tosta. Ja sitten... tollasta tosta. Ruvetaan. Kuulkaa laittamaan näitä. Nyt on lääkkeet taas tälle päivälle hyvässä kuosissa, kalliita lääkkeitä. Otetaan tosta. Heitetään tänne vähän nappuloita. Tääkin on muuten kuinka sairas tää yhteiskunta ihan oikeesti ihmiset on. Täällä syödään lääkkeitä itse aiheutettuihin vaivoihin. Eli mäkin on ihan varma, että kun ei ole ollut rahaa. Vittu, se meni sinne alle. Terveelliseen ruokaan ja näin. Niin se tarkoittaa sitä, että nyt sitten, kuinka tyhmä muuten oikeesti tää systeemi on? Siis täällä on paljon kaikennäköisiä tauteja, sairauksia, mitkä tulee ihan puhtaasti meidän elintavoista. Ja sitten meillä on tämmönen hieno järjestelmä täällä. Hieno järjestelmä täällä, mikä sitten korjaa näitä virheitä verovaroin ja näin. Siis hetkinen, niitä virheitä ja asioita, mitä tää järjestelmä itse aiheuttaa. Mä väitän, että suurin osa diabetestapauksista on puhtaasti itse aiheutettuja. Ne on ruokatapakysymyksiä. Ja se, että kun meillä on tietynlaista teollisuutta ja vaikuttajaa, ja niinhän tää yhteiskunta toimii, että siellä on porukkaa, mitkä päättää, että pitää tehdä niin, näin tai noin. Ja sit me todetaan, että tästä tulee tällaista ja tällaista tautia ja näin. Niin. Kyllä tänne pitäisi jotain pitäisi saada. Mä muuten ostin sen patterin tänään. Nyt mulla pitäisi nimittäin olla se patteri on tossa. Tää oli 4 euroa, 2 patteria. Aika kalliita pattereita meinaa. Oli nää paristorit. Nää makso 395. Sitten tossa on yksi mikkijohto mulla, mitä mä en saanut kuntoon. Mihin mä sen mittarin nyt sit laitoin? Tossa. Tossahan tää. No niin, hyvä. Ja ilmeisesti Suomikin siellä niin, että voidaan tällä kertaa olla ihan tyytyväisiä. Miksei tää nyt tuu täältä ylös? Voi vittu.
kautta viiteen. Tulen nyt. Mennään aiheesta toiseen, nimittäin nälän tunteeseen ja vatsan kurnimiseen. Nimittäin kun vatsasta alkaa kuulumaan ääni. Kuunnelkaa nyt. Selitellään usein sillä, että nyt on tullut syötyä liian vähän ja pitäisi päästä nauttimaan sitä ruokaa ja saada jotain purtavaa. Ja tämä on ihana pätkä. Nälkää erityisesti. Ja monesti tämä kurniminen kuuluu vatsasta silloin, kun on nälkä, mutta itse ääni ei ole vatsan avunhuuto ruoalle. Ei. Vaan noin tunti sen jälkeen, kun ruoan sulatus ja vatsalaukku on käsitellyt kaiken sisällä olevan ravinnon lihaksista, alkaa sitten supistelemaan työntääkseen... Että tiedätte tämänkin tosiasia. Ensi perjantaina meille tulee asiantuntija, kuulkaas, tänne Pasiradion studioon. Ja mä luulen, että tällainen vatsan kurnimisjuttu saadaan käsiteltyä myös. Tunnista. Tämä on hienoa, että Pasiradioon saadaan tällaista laatuviihdettä. Tämä on mun mielestä tärkeää. Tiedätte, että vatsan kurniminen ei johdu nälästä, vaan siitä, että vatsaa aletaan puhtaamaan. Tämänkin tiedon kertoo teille Viihteillä -ohjelma ja Toni Rönnberg. Täytyy toivoa, että ensi perjantaina tulee jotain vastaavaa juttua. Mä mietin vähän silleen, että mä tekisin silleen, kun toi Toni osaa ton äänipuolen hyvin. Ja mä osaan ton kuvapuolen, niin jos mä istusin mukavasti tossa äänijuttujen eessä ja Toni hoitaa, tai siis mä istusin kuvapuolien eessä ja toi Toni hoitaisi sitten. No niin, nyt meillä taas, kuulkaas, toimii täällä yleinen mittari oikein hienosti. Täällä on kerrottu, että muun muassa se on tällainen köyhä harrastelija oikeesti. Tää vituttaa olla persaukinen. Jotenkin tää systeemi vaan on sellainen, että täältä montusta ei vaan saa mitenkään päin nousta. Jotenkin vituttaa tällainen homma. Tää tietysti jotain pystyy harrastelemaankin jopa, mutta miksi mulla on täällä... Mulla on mahdollisuus tehdä reikä sormeen tällä. Ehkä se olisi luottava, että haluaisin ikään niin puhua, kun se on heidän juttu. Muutama poiminta, mihin sitä hienoa... Mitäs muuta sitten vielä? Mun pitäisi joskus vähän täällä siivot. Sä käy mainiosti tuohon mäen laskuun ja kupia niin laskuun. Mut joo. Nyt on yleismittari kunnossa. Toi vihreä johto, minkä mä sain yhdestä roskiksesta, niin siinä on kaksi balansoituu linjaa. Tää on toinen pää on siinä. Niin siinä kävi semmonen juttu, että siinä kävi silleen ikävästi, että mä en saa sitä tehtyä. Nyt mun täytyisi oikeastaan etsiä mikkejä, kun meille tulee sitä live-musiikkia tänne studioon. Ihan livenä, ihan ammattilainen. Mä pidän sitä salaisuutena vähän aikaa vielä teille, kuulkaas ihmiset, että kuka, mikä ja missä. Mä en tiedä, haluuko se tulla soittamaan esimerkiksi tähän näin. Tässähän meillä olisi ihan hyvä penkki, tässä näin. Vai mennäänkö me kenties tänne puolelle? Me voidaan mennä esimerkiksi vaikka tälle puolelle. Esiintyminen tapahtuisi sitten tässä. Mulla on yksi mikki tossa jo laitettu. Mä en tiedä. Mun pitäisi löytää toinen mikki. Mikäköhän mä oon niitä mikkejä laittanut? Mulla on tällainenkin mikki tässä. Tää on saanut vähän kipeätä jostain. Tää tuli kirpparilta muuten. Poistolaarissa oli. Saa ottaa. Otin tällaisen mikin. Tää on jostain tosi vanhaa aikaa kuin tällainen, mutta... Pitäisi olla ihan hyvä mikki. Mulla piti olla mikkejä täällä. Mihinkä mä ne on laittanut? Onhan mulla tässä näitä yksi haulikko vaan. Mihinkä mä oon hukannut niitä? Yksi haulikko vaan. Tät pitää kans testata, että saaks tätä pelaamaan. Tää pitää testata. Mä saan noin pelaamaan. Mulla piti olla niitä jossain. Mun mielestä noita oli kolmekin noita haulikoita. Herran jumala sentään. Tosta löysin.
noista toinen johto, noista vihreistä pitkästä johosta, niin tää oli poikki. Sieltä on yksinkertaisesti karvoja. Tossahan on yksi mikki. Mikäs mikki tää? Nää pitää kaikki nyt testata, että me saadaan nämä hommat pelaamaan. On nää ihan laadukkaita mikrofoneja muuten. Mun vaan pitää noi linjat saada tossa pelaamaan. Mikähän tääkin on? Mistä tää muuten on? Mitä tää? Täällä on joku huulipuna. Mitä mä tällaisen teen? Mitä täällä on oikein tällaisia? Mitä tää? Pitää Teelta kysyä, kun se tulee tuohon. Siinä löytyy yksi mikki. Haulikko. Mulla piti olla niitä lisää jossain. Mihinkä mä oon niitä laittanut? Vitsi sentään. Mihin mä olen laittanut? Onks täällä? Ei. Tässä on mun levystä. Tää onkin nytten aikaa mielenkiintoinen juttu. Mä laitan yhden kameran tohon tolleen. Toi pitää muuten mitata kans tää johto, että onks toi kunnos. Toi luultavasti on ihan ehjä johto, koska mulla oli tässä tollanen johto. No joo, tähän saadaan, kyllä me saadaan yksi lähetys tehty. Hoho. Joo, kiitos muuten lahjoituksesta. Joku lahjoitti mulle. Se ei halua nimeensä eikä mitään julkisuuteen, mutta kaksi kiintolevyä. Teranen ja Teranen. Nämä on Samsungin Teranen. Mä en tiedä. Tää on kuitenkin verrattain pieni levy. Mä tainan laittaa tän varmuuskopiojutuksi tämän levyn. Pitäisköhän laittaa tosta ihan valoa kansalle, että näkyy. Ja näin. Ja siirtää nää tänne. Mikähän mä oon hukannut? Pitäisikö toi 2 metrin moppe laittaa tosta auki? On hyvä 2 metrin moppe. Tällä pääsee pelkästään vain ja ainoastaan Lahden toistimelle, mutta se riittää tässä kohtaa. Mutta jatkamme harjoituksia. Kiitos teille, kur.